mennään taas kohti sitä aihetta, josta ei ole tarpeeksi vieläkään laulu tehty. Onko täällä paljon sellaisia ihmisiä, joita rakkaus ei olisi kolhinut? Ei. Yksi nosti käden, mutta vieressä oleva veti sen alas. Hyvä. Kyllä saatana kolhinut. Mahtavaa. Tsemppiä meille kaikille. Ja handlataan eka oman pään kanssa, sitten ehkä joskus jonkun toisen kanssa. Täällä voi olla monta potentiaalista rakkausvaihtoehtoa, mutta ei lähdetä etsimään niitä. Piste. Jos lähden rakkautta etsimään, olen varma, se ei vastaa. Mut jos lähden vaan elämään, niin saatan joskus